Näkyy sen, haluaisitko sulla haastattelu? Joo, mä veen sillä välillä grafiikat valmiiksi seuraavaa ottelua varten. Selvä. Mä olis valmis haastateltavaksi, koska haastattelukoppi on jotenkin kadonnut täältä, niin meidän pitää varmaan mennä sinne kanavalle. Jaha, no, mennään kanavalle. Jep. No niin, Uusmaa. 2-1 voitto. Menikö suunnitelmien mukaan tää sarja? Porra. Niin, no noin 3-0 tultiin hakemaan. On se 2-1 voitto parempi kuin häviö. Mm. Aika vakuuttavasti meni toi vikapeli, mutta mitä siinä tokas pelissä, että oliko Fogg vaan monsteri vai mitä siinä kävi? No niin, siinä taas käy. Mentiin vähän solmuun kanssa. Chatissa no, Kuakke huutelee korolle rakkautta. Kuka huutelee? Kuakke. Q-V-A-C-K-E. Katos perkele. Ja Krispe toivoo terveisiä. Onko nämä tuttu Jannu, nämä sun fanit vai ihan randomeit? Ihan randomeit kaikki. Sulla vaan faneja kertynyt. Osaatko sanoa, mikä on salaisuus? Mistä näitä faneja on tullut? Tota. Meni vähän vaikeeksi. Meni kyllä. Mites Rexer, onko se ollut helppo tulla tähän Osku ja Korronkaan pelaamaan? No on se helppo tulla. Maailma tosi hyvä pelaaja. Osku onkin jo mikki mutella, niin ei kysytä Oskulta mitään. Oliko Snekil vielä tähän jotain tarkentavaa kysymystä? Sori, se oli vahinko. Ei, on Osku siellä. Oon mä täällä. No niin Osku, mistä sä kysyttäis? Kysyttäisikö vaikka tosta pikas dunkista, josta vetäsit katon kautta Fogg niinku päälle ja voitit se haasteen? Oliko tää niinku tyylittelyä vai ihan vakio touhuu? Mä ajattelin lähteä siitä jotain monta kevetoa vetämään, mutta epäonnistui sen verran ja ajattelin jotain saada sit kuitenkin aikaa. Kyllä sit klippi saatiin, että hyvä syöttöhän se oli. Joo, hyvä syöttö se oli. Eikä tässä kummempaa, oliko Uudenmaan pelaajilla vielä jotain, mitä haluu sanoa? Ei, meillä voi olla mitään. Ei oikeastaan lisättävää. No se on hyvä, pistetäänkö sit striimi katki hetkeksi ja palataan kohta Pohjois-Karjala-matsin pariin. Ei tarvitse kuule striimiä katkoa. Hypitään me takaisin tonne selostuskameran puolelle. Tehdään näin. Kiitos teille. Kiitos. Joo. Eli myöhemmin voidaan leikellä sitten striimipakettiin. Kyllä joo, mä löysin Twitchistä sellaisen hienon ominaisuuden, jolla pystyy tekemään pätkäisyjä. Kerrohan, mitäs meillä oli seuraavaksi? Päijätämme Pohjois-Karjala. Näin on. Laitetaan servuinfot. Mennäänkö samalla servulla? Mennään samalla. Pieni hetki, mä kreittaan sen ensinnä, niin ei tuu huutelu, että hei, jos servu päällä. Näinpä. Ajatamme Karjala. Eurooppa tällä kertaa valittuna ja Interseason on online game. Jaha, tuuhan pois sieltä. Joo, mä oon täällä vanhassa pelissä vielä. Hawkin kanssa muuten. Tuuhan pois sieltä, kiitos. Näin. Oltiin fiilistelemässä tossa Päijät-Hämeen yhtä pistettä. Siellä pitäisi Pohjois-Karjalalla olla teurastajakin tällä kertaa kehissä. Teurasta on aika säästeliästi pelannut näitä matseja, vaikka onkin siinä starterikolmikossa. Siellä on Vaittumu pelannut useamman 2 vai 3 peliä, mutta nyt on teurastaja Gasior ja Carnivora kehissä. Joo, saa noit joukkueille infot. Kyllä juu. Hyvä. Mitäs tässä vielä tiimeistä sanoisi sillä aikaa, kun odotellaan heitä paikalle? Vilkaistaanko vaikka nyt jotain pistepörssiä? Kuka siellä on kärjessä?
Jos tätä edellistä ottelua ei lasketa, niin siellä on Keski-Suomelta Allu ja Torkeukko, niin Korni, anteeksi. Joo, joo, se on ollut aivan älytön kaksikko tällä hetkellä tässä sarjassa, tai siis koko alkukauden mättänyt hurjat tehot. Mutta Suur Savo kuitenkin otti viime matsissa niskalenkin ja vei 2-1 voito. Ja on niinku vahva kiinnitys sarjavoittoa savolaisilla sen voiton myötä. Joo, kyllä. Että onhan tuonne ihan järkyttävää. Allulla ja Torkikornilla molemmilla yli 9 pistettä per ottelu. Siinä ei ole yhtään mitään järkeä siinä, miten paljon on tehnyt maaleja. 34 ja 37 maalia. Vertauksena Pohjois-Karjalan Carnivoralla on 13, Gasiorilla 7. Joo. Ja niistä puheen ollen saatiinkin tiimi Servulle. Molemmat tiimit. Jaha. Ja siellä ollaan menossa. Eiköhän meillä voida lopettaa tyhjän päivinen tilastojen syynäys ja lähtee itse asiaan. Pohjois-Karjala tarttisi 3 pistettä, vähintään 2 nyt epätoivoisesti. Päijäthän meillä on hyvä varmuppi päällä. Katsotaan riittääkö Pohjois-Karjala eväät. Sieltä Gasior lähtee ohittamaan palloa Venomilla. Hyvä syöttö keskelle. Tuurillakin Carnivora flippaa, mutta Hawk on edessä. Teurastaa keskelle. Fog on irti, mutta menee seinään. Hakee vielä double tappia. Tuleeko sieltä? Tulee maaliin kohde. Teurastaja torjuu, mutta jää maali eteen. Gasior purkaa. Hyvä haaste teurastajalta siihen, mutta Carnivora ei ehdi siihen. Fog vetää kaukaa ja taas double tappii. Nyt on Fogilla aikaa ja tilaa ja helppo veto nollakulmasta sisään. Joo, helppo no double tappi. Kato miten korjaa seinätappi. Joo, näytti helpolta, mutta ei tässä matsissa taida olla ketään muuta kuin Fog, joka tommosia pystyy tekemään. Nyt Fog on irti. Nyt on vähän heikommat vastustajat. Lähtökohtaisesti aika lailla Hawk ja Arkiksen tasoiset vastustajat, mutta kun siellä on tämä Fog muuttuvan tekijänä, niin ehdottomasti suosikki Päijät-Hämet tähän matsiin. Ei tällä pelillä, pojat. Gasior hakee sieltä syötöä keskelle, Hawk purkaa, siellä kaikki samassa laidassa, mutta ei saanut sieltä hyvä Carnivoralta haasto. Hyvä. Haasto ja haaste, molemmat. Onneksi ei tullut maaliin, niin ei päässyt videolle. Kaukoveto vähän ohi maali. Carnivoran kanssa pelannut muutaman kerran, kaveri on nopea, ainakin dropshotissa oli erittäin nopea pelaaja, vei mua ihan 6-0. Katsotaan riittääkö Päijät-Hämet vastaan Carnivoran nopeus. Siellä Gasior saa aika hyvä syötön keskelle, kaukoveto Hawkko maalilla. Ohi, Carnivora pääsee, ei pääse, teurastaa vetää. Hawkki torjuu, Hawkkikin hyppää samaan, Gasior Carnivora nyt pallossa. Aika vaaraton kulmaa, mutta vielä haastaa Gasior. Menee toiseen laitaan. Hawkilt huono purku, mutta se menee onnekkaasti Arktikselle. Joo, loppujen lopuksi hyvä. Teurastaja on vaikeuksissa seinällä. Saa sen kuitenkin keskelle. Kaukoveto Gasiorilta vähän ohi. Nyt on ollut muutama vetopaikka. Et sieltä kun olisi paukahtanut, olisi voinut olla maali. Anteeksi, se oli kyllä Päijät-Hämeeltä se veto. Joo. Olin korjaamassa. Ehdit korjata itse. Kyllä, kyllä näin just. Hawk Fog tuplaa kulmaa Carnivoralta keskelle. Teurastaja onko ensimmäisen pallos? Arkki se ehtii, kun ehtiikin purkaa. Hawk pysäyttää. Hawkilla on pysäytykset selkeästi rutiinina. Backpass Fogille. Fogilla on aikaa, mutta vähän huolimaton mitä. Mä katsoin, että Hawkilla on aikaa ottaa haltuun. Vetää sen sijaan löysän vedon maaliin kohde. Mutta kyllä nämä GC tietää, mitä tekee. Gasior vähän jopa jammailee siinä pallo edessä ja teurastajakaan ei onnistu kääntyä siihen. Hyvä sijoitus. Hyvä sijoitus, joo. Niistä sijoituksesta puheen ollen, vetäisikö siinä fastilla? Fog, katsotaan. Kyllä jonkun sortin fasti sieltä tuli ja voitti teurastaja täysin ja eihän tollaseen voi puolustus olla valmis. Niin. Inter, vähän huolimaton mitä? Kuunnellaan chatissa. Vähän huolimaton mitä? No, olettaen se maalintekotilanne. Mitä on kysymys sana? Fog on irti, 4. maali. Joo. Hawk backflippaa siitä. Huutaa varmaan samaa, Fog hoida sää. Ja Fog hoitaa. Hyvä syöttö Fog siitä Hawkilt Fog.
Captain se huutelee chatissa, että Foggi menee tässä pelissä maalipörssin kärkeen suoraan. Se on 4 maalia puoleen peliin, eli täällä mittarilla on 8 maalia yhteen, eli 24 maalia tässä sarjassa. Se on jo aika hyvä. On, se on varmasti pistepörssiin, tai siis korjaa maalipörssin johto. Ei muuten välttämättä riitä, siellä oliko se 39 maalia. Joo, mutta paljonko Foggilla on valmiina? 30. Anteeksi, 12 maalia on valmiina. Melkein kärkeä menee tällä venolla, mutta nyt Foggy on vähän hidastunut. Ja siitä kun sanotaan, niin pistää tolppaa ja teurastaa ja varmistaa 5. maali. Pohjois-Karjala taitaa keräillä luitaa jo seuraavaan peliin ja Foggy hakee nyt sitä MVP-titteliä oikein tosissaan. 5 maalia tää Foggy. 5 maalia 3 minuuttia. Joo, tahti sen kun pysyy päällä. Sieltä tuleeko lisää? Ei tuu Pohjois-Karjalalle siis lisää sieltä. Gasior vetää. Arkkis hakee itselleen hyvää syöttöä, pääsee vetämään, mutta menee kulmaa vaarattomasti. Foggio taas irti. Tällä kertaa ei pääse maaliin tekemään, kun Gasior purkaa pallo. Gasior menee ohi pallosta. Arkkis vie varmasti. Ja varmasti pallon vastustajan päätyy. Päijät-Häme voi vaan vähän tyylitellä tässä ja fiilistellä. Ja Pohjois-Karjala pitää koittaa saada jotenkin se oma peli kuntoon. Loppupelille ei ole silleen enää väliä, vaikka päästäisikin muutaman maali. Mutta kunhan seuraavaan matsiin tullaan hyvin skarppina ja pystytään ottaa sieltä niitä pisteitä, koska niitä Pohjois-Karjala todellakin tarvitsee. Teurastaja oma maali edustaa Gasiorilta. Gasiorille, joka saa, kun saakin purettua tilanteen hyvä syöttö keskelle. Mutta liian lähellä on Carnivora, joutuu ottaa haltuun. Katon kautta maali eteen, on menossa suoraan maali, mutta Hoki ottaa taas. Joo, Hoki ottaa taas yhden torjunnan itselleen. Aika hyvin Hokikin on niitä keräillyt tässä edellisessä matsissa jo tässä. Katsotaan mitä chatti tuumaa. RIP Interin selostukset, joo. Frog, aivan mahtavaa. QB:tä hävettää. Mikäs siellä QB:tä nyt niin pahasti hävettää? Ei oo vielä paljastunut, se voi olla tää 5 maalia. Se voi olla tää 5 maalia, joka vähän riipasee. QB on siis Pirkanmaan edustaja ja menos vahvasti pudotuspeleihin. Teurastaa vetää vielä. Pohjois-Karjalan suoritus on QB häpeämisen kohde. No, jos Foggy tekee 5 maalia, niin kyllä se itse kukin voi olla jousessa. Jätkällä on hyvä varmuppi päällä. 6 vetoa, 5 maalia. No 15 maalin vauhdissa kuitenkin vielä. Ei kai tästä se enempää jää Pohjois-Karjalalla kerrottavaa lapsen lapsille muuta kuin iso paha Foggy tuli ja vei pisteet, vei tikkarit kädestä. Joo, näinkin voisi sanoa. Uusservu, uusservu. Okei. Siellä taas. Kyllä siellä Foggy konkarina käy huutelemaan nämä uudet servut ennen kuin yhtään ylimääräistä lagi ehtii osua omaan nilkkaan. Haluatko sinä tulla takaisin mun ystäväkseni? Joo, se party itse asiassa tuhoutui tossa. Joo, mä huomasin saman. Mitähän tapahtuu? Pistä invitee vaan. Pistin jo. Noin. Kiitos. We are back. Yes. White Hiisi kyselee, että on Pohjois-Savolainen oikeasti visitoivaa Joensuussa. Onko White Hiisi siis White Tumu, joka on Pohjois-Karjalan subipelaaja? On. No niin, synkkä salaisuus tuli sieltä, että ja sitten onkin tiimit taas servulla. Päästään toisen matsin pariin. Kerropa nyt, Snake, mitä Pohjois-Karjalan pitäisi tehdä, että voi voittaa tämän pelin? Tömmätä Fonkki. Tukku peliä. Demo takka.
tulpputaktiikat käyttöön, ehdottomasti. Ei tässä muuta auta. Ja teurastaa joskus tällä. Noniin, sieltä lähti. Sieltä karnivoraa Fogyn perässä, just näin. Teurastaa joskus aika paljon taklailui tehdy. Sieltä tulee maali ja tepallo Fogy on pallos. Niinkö torjunta tuli? Karnivoro torjuu sen vielä siitä. Teurastaja lähtee hyökkää. 3-1 olisi nyt. Teurastaja ohittaa Fogy, komea veto. 3-1 Fogy voidaan ohittaa, mutta teurastaja teki kaiken yksi. Hyvin sai auto haltuun ja siitä nätti flikautus rima alle. Katsotaan, sopisiko johtoasema paremmin Pohjois-Karjalaan. Tarvitse pelaa mitenkään tuli perse alla, vaan rauhasti hookki tuhoutuu teurastajan toimesta. Ajaa Foggy takaa, mutta Foggy väistää. Karnivorot kovaa syöttö toiseen laitaan. Hookki missaa, Foggy on laidassa sieltä. Teurastaja voittaa haasteen. Pallo menee takas taas toiseen laitaan Kasior. Hyvä syöttö maali eteen. Foggy on vaikeuksissa, mutta saa purettua. Hookki pääsee 1-1. Teurastaja hyppää yli. Meneekö maaliin tolppa? Karnivora oli tehdä itessä. Oli tosi huonosti asemoituneena tuohon puolustustilanteeseen. Melkein pintsas itse sisään. Sai kuitenkin taisteltua pallon. Sieltä tulee pitkä veto. Teurastaja on vaikeuksissa. Menee ohi. Tuleeko Hawk? Tulee vetää! Karnivora! Huijoi! Pre-jumppa ja just osuu kyljällä palloon. Arkkis pääsee vetää hyvää veto, mutta Karnivora on oikein asennoitunut maalilla. Teurastaja taas. Suomen kieli, asettanut, kuinka sitä käytän? Asettanut itsensä oikeaan asentoon. Kyllä, juuri näin. Foggy palloa kulmaa teurastaja kuluttaa aikaa Gasiorille. Syöttö keskelle. Hawk vetäsee mielenkiintoisen syötön Foggylle, mutta toimii. Foggy lähtee seinältä, on perässä. Boosti loppuu kesken, Karnivora saa sen laitaa. Hawk syöttöä keskelle, Arkkis on pallossa, Karnivora torjuu, Foggy yksin takana, hyvää purku. Kasior kovaa palloa päätyy. Hawk saa se seinille, teurastaja vetää löysä veto. Arkkis vetää tyhjä maali, meneekö se maali vai yli? Yli, Kasior torjuu sen sieltä kulmaa. Joo, ei siinä. Hyviä kaukovetoja, ei olisi tarvinnut olla kuin pikkusen heikompi veto, niin se olisi ollut sisällä. Joo, siinä ei olisi tarvittu kovinkaan kovaa boomeria, olisi pitänyt saada vaan maalia kohden, mutta ei mennyt Arkikselta uusi hyvä veto. Takakulma oli auki, vähän ohi. Nyt Arkiksella pientä epäonnea vedoissa. Ei mene ihan maali, nyt on muuten paha pomppu siellä. Teurastaja pääsee seuraamaan palloa. Kovaa backboardia. Tilanne purkautuu, Karnivora missaa, Foggylla hyökkäys, veto, Gasior torjuu helposti, juuri näin. Gasior jatkaa, hyvä pallo keskelle. Vähän liian kova, Foggy. Joo, ei ole hyvä pallo kyllä koskaan laittaa suoraan Foggylle. Inter se laukee ihan just. Tässä pitää kuule hypeä. Pitää hypeä kuule tässä koittaa saada epätoivoisesti. Foggy vetää. Karnivorot hyvä pre-jumpi olisi voinut mennä maaliin. Se olisi muuten mennyt. Kasior purkaa suoraan Hawkille. Vähän ohi Hawkin veto. Nyt on aivan jouses puolustus. Karnivora kuitenkin tulee sieltä ja purkaa palloa ja Arkkis pistää lisää vettä myllyy. Gasior ohi, ei taida olla paljon boostia siellä. Teurastaja purkaa nolla boosteilla. Foggyltä lisää vettä myllyy. Demo, Karnivora purkaa. Nyt on hyvää paine Päijät-Hämeellä. Karnivora Hawkin kautta saa purun ja Gasior pääsee vetämään nolla boostilla. Karnivora tulee jeesi ja melkein tekee maali. Foggy, Hawk missaa, teurastaja saa syötön keskelle. Nyt on hyvä pallo, sieltä tulee Gasior, Arkkis on välissä, ei tule täydellistä osumaan. Hawkin kaukoveto, onko se myös maali? Ei ole, teurastaja ehtii. Teurastaja on pelannut hyvää erää tässä. Teurastaja on pelannut tosi hyvää erää. Toki myös Karnivoraa. Hawk, vähän huono purku Karnivoralle, Arkkis ehtii, kun ehtiikin purkaa. Joo, haluaisin nostaa tässä vaiheessa sen, että Karnivoralla on 5 saveä. Totta, kaveri on pitänyt puolustusta yksin pystyssä. Gasior vetää pinchiä teurastajan kautta. Karnivora, mikä veto? Meneekö se maali peliviiva? Pyörii, Foggy torjuu uudestaan. Gasior vedä se! Pyörii viivalla! Omaako maaliviiva tulisi loppujen lopuksi? Joo, kyllä se taisi Foggy sen loppujen lopuksi pistää itse sisään. Ei, se oli Hawkki. Hawkin selkä katkesi siinä vaiheessa.
2-0 ottaa, koska Kurjala nyt sen erävoiton tästä. Pogu heittää hyvää backboardia teurasta ja saa purettua. Tärkeä purku, mutta Arkkis on nopeasti missaa. Arkkis missaa nopeasti. Kyllä, Arkkis nopeasti pallos, mutta missaa. Siitä jäi yksi sana. Yksi sana jäi välistä puuttumaan. Se on, kun yrittää puhua liian nopeasti, niin helposti sanat häviää. 10 sekuntia aikaa. Kasior missaa pallon. Vielä Arkkiksel vetopaikka, mutta menee kulmaa. Aika kuluu. Aika kuluu. Teurastaa missaa. Hokki pääseekö vielä? Karnivora purkaa kulmaa ja 2-0. Pohjois-Karjala ottaa voito. 1-1. No niin, tähän saadaan playoff tuntua. Molemmat joukkueet taistelee playoff paikasta kynsi hampain ja on voitot 1-1. Ja se, joka voittaa tämän seuraavan pelin, niin voi saada jopa ratkaisevan edun siihen viimeiseen playoff-paikkaan. Länsi-Suomi ja Pohjois-Suomi taistelee tällä hetkellä 6. ja 7. paikasta, ja mä uskoisin, että Päijät-Häme, Pohjois-Karjala, Satakunta on ne, jotka ottaa sen 8. paikan. Joo. Joku heistä siis. Kyllä. Päijät-Häme näyttää tällä hetkellä vahvimmat kandidaatilta, varsinkin kun he vei uudelta maalta yhden erän, mutta jos nyt Pohjois-Karjala ottaa tämän erän, niin on oikein realistinen mahis vielä voittaa. Voittaa siis 8. paikka. Tasasta peliä nähtiin. Eka peli oli Foggy Show, sitten oli tasainen peli. Mitä nähdään kolmannessa? Nähtäisikö vaikka Gassior Show vai Arkkis Show? Kantovaljaita nyt jollekin. Yllätys pelaajalle. Olisiko se Foggy? Toivottavasti ei niin tylsää meet Foggy laukoo taas. 5 maalia. Karnivora missaa. Arkkis vetää. Löysä veto. Gassior purkaa seinällä. Karnivoralla ei ole yhtään boostia. Teurastaa sillä aikaa keräily itsensä ja Karnivorakin pääsee purkaa pallon. Teurastaa kiertää vaan alas. Hokki keskelle. Gassior. Paha seinäpomppu. Hyvin lukee Gassior sen. Oi, mikä syöttö Karnivoralla. Oot kovaa vetoa, mutta vähän ohi. Se oli varmaan vahinko, mutta oli hieno syöttö. Teurastaa backboardin. Foggy on purkamassa oman maalin eteen. Hokki vetää. Karnivora pistää paineen takas. Foggy vähissä boosteissa. Saa boosti. Hieno syöttö. Itelle ohittaa yhden. Gassior. Pallo. Korkeet pallo. Hokki katkoo kulmaa. Vaikeasta asennosta hyvä purku. Todella vaikea asento. Suoraan Foggylle, mutta Karnivora dunkkaa Foggy ja vie pallo ohi. Toisestakin pakista, mutta menee toiseen kulmaan asti liian nopee, että hyökkäys ei pääse reagoimaan siihen. Karnivora tulee. Karnivoralla hyvä meno päällä. Kovaa pallossa ja hyviä kosketuksia. Teurastaat keskelle hyvää syöttö. Karnivora vetää. Hokki on edessä. Nopeesti oli Hokki siinä puolustuspallossa. Gassior kauko veto. Kaikkien välistä tarkka sijoitus. Tarkka. Joo, mä en tiedä mitä siinä Foggy, katteliko boostia vai? Just kääntyi boostille, joo, ja siellä ei ollut boostia, yritti kääntyä maali eteen ja oli ehkä samat ajatukset muillakin puolustajilla siinä. 1-0. Teurastajalla 104 ping. Ei ole. Ei ole enää. Sieltä teurastaja pistää backboardi, hyvä syöttö. Karnivora, Gassior, molemmat siellä. Pääseekö teurastaja vielä palloa? Ei, on kiertänyt omaan päätyy. Foggy, Hokki missaa. Gassior vasta Arkkis. Gassior vetää. Arkkis torjuu väärinpäin. Just ja just vedo. Gassior hyvää syöttöä. Siellä on Hokki yksi maalilla. Teurastaja, loistava lento. Siinä oli hyvää syöttökuvia Gassiorilta. Loistava syöttäjä, kun ei ollut Hokki siellä. Anteeksi, ei ollut. Foggy maalilla, niin sieltä pääsi rankaseen Hokki ohi. Oli vaikeassa paikassa torjumaan sen. Ja teurastajat, hieno lento. Vähän sai käännettyä autoa sivuttaa ja ohjattua. Joo, oli just sanomassa, että teurastajalta oli kyllä kans hyvä ja nopea lento paikalle. Että lähti kyllä kaukaa lentää. Joo, hyvin luettu tilanne. 2-0 Pohjois-Karjalalle. Nyt tarvitaan Päijät-Hämeeltä jotain. Jotain. Tää ei oo sitä, mitä tarvitaan. Gassior on tehdä maali. Karnivara pistää lisää pökköä myllyyn. Vähän epäonnekkaasti purkaa pallon siin Päijät-Hämeelle. Nyt on vaikeuksissa Gassior teurasta ja pääseekö sieltä? Ei kukaan Päijät-Hämeessä ole pääsemässä siihen vetoon. Siitä olisi voinut rankasta. Teurastaja nostaa hyökkäyksen. Hyvä syöttö keskelle sieltä. Kaikki missaa. Tyhjä maali oli tarjolla. Teurastaja, oi mikä. Teurastaja suorittaa loistava syöttö. Olisi voinut tehdä maalinkin, mutta sitten tuli syöttö. Oli erittäin hyvä kässärikäännös teurastajalta, jolla pääsi suoraan maaliin kohde. Päijät-Häme on aivan jousessa, ei pääse omalta alueelta pois, sentään puolivälissä.
puoliväliskenttää, mutta ei oo päässyt hyökkäykseen vähän aikaa. Hawk yrittää saada hyökkäys nostettua laidasta. Saakin pallon, saako hyvän syötön keskelle? Saa aika hyvän. Hawk räjäytetään, Arkkis vetää kaukaa. Helppo torjunta teurastajalle, korkeat palloa Gasiorille, ei osu palloa. Teurastaja sentään osuu maali eteen. Foggy katkoo vaikeen näköisesti, ottaa vielä pallo haltuun. Tää sopii hyvin Pohjois-Karjalalle. Palloa pidetään kulmassa ja puretaan vaan pois. Gasior, mikä lento, sieltä tuli flip resetti vielä, ei päässyt käyttää, Karnivara vetää ohi. Joo, mä mietin, että se olisi saatanut jopa mennä suoraan maaliin, jos ei Karnivara olisi. Meinaa. Ottanut sekundi, ainakin siihen suuntaan se oli menossa. Joo. No ei siinä, jatketaan peliä. Päijät-Hämeen Fog yrittää feikata teurasta ja ei onnistu. Hawk vetää kaukaa ja maaliin. Karnivara oli vähän jotenkin oudossa asennossa. Huonossa siinä asennossa. Nokkapalloa päin, eikä onnistunut jotenkin kääntää autonsa. Oli sen verran kova veto, oliko vähissä boosteissa ja alanurkkaa saatiin vielä jännitystä tähän peliin 1-2. Hoki ehtii eka palloa vähissä boosteissa, koittaa saada syöttöä missaan. Arkkis korkea pallo, Foggy joutuu ottaa haltuun, se vetää kulmaa varmasti, ei ota riskejä. Karnivoralta hyvä pallo itselle, sieltä feikki! Vähän ohi, Teurastajalla on nyt vetopaikka ohi, ai, siinä oli 1000 taalan paikkaa, silloin Foggy nostaa hyökkäys heti perään. Lähtee pallo, ei saa mitään aikaa, Arkkis pääsee vetää kaukaa, hyvä puolustus Pohjois-Karjalalta. Karnivara on eka pallos, missä? Laittumu huutelee, että Teurastaja taisi suuttua. Ai, 2-2 nyt oli vähän helppo maali. Arkkiksen kaukoveto, Teurasta oli vaikeassa asennossa ohi ja Gasior oli seinällä, ei päässyt siihen. 2-2, nyt aika helppolla Päijät-Häme saa pelitasoihin. Teurasta taisi suuttua, kun peli pyörii niin hyvin, sanoit tosiaan. Ja tähän asti peli pyöri hyvin sieltä. Ai, saman tien. Mitä käy Karjalalle? Kokilta hyvä luku. Oli kyllä vaikea veto, mutta kyllä siinä olisi jonkun pitänyt olla puolustuksessa paikalla ja yhtäkkiä 2-0 johtoasemaa on mennyt Päijät-Hämeen 3-2 johtoasemaa. Tarttis nopeasti maali, Arkkis pääsee purkaa sieltä hyvin pallokulmaa. Teurastaja ottaa pallo haltuun, Arkkis saa maali eteen, Hawk vetää ja 4-2. Karjala romahti. Tami YR huutaa, ei ole hyvä tämä, ei ollenkaan. Siellä on ilmeisesti pientä faniporukkaa ehtynyt Pohjois-Karjalallekin. Foggy on vetää vielä 5-2, Gasior purkaa. Ja näin se taitaa olla, että Päijät-Häme ottaa erävoito. Foggy tyylittelee sieltä hienon syötön maalille. Gasior purkaa Hawkilta vielä seinälle ja 4-2 taitaa olla lopputulokset, jollei vielä pääse Hawk siitä vetää. Arkkiskin vielä kyllä se on siinä. Oli kyllä hyvä taistelu Pohjois-Karjalalle. Harmittavasti romahtivat siinä aivan pelin lopussa. Päijät-Häme ottaa 2-1 erävoiton ja vahvan kiinnityksen playoff-paikkaa. Ja heillä on vielä ihan realistinen mahis ohittaa Länsi-Suomi. Tai myös miksei myös Pohjois-Suomi. Muistaakseni Päijät-Häme pelaa Länsi-Suomea vasten myöhemmin, eli siinä olisi kans isoja pisteitä jaossa. Joo, kyllä. Ei pelaa siis tänään, mutta joku viikko tässä vielä sekin ottelu nähdään. Joo, siinäpä on. Streamin puolella tarjolla statistiikkaa nyt tästä äskeisestä ottelusta. Foggy 6 maalia, Arkkis 1 maali, Haap 2 maalia, Gasior 2, Teurastaja 2, Karnivora 0. Joo, kyllä siinä on Foggy pistänyt paljon palloa pörsää ja
Pohjois-Karjalalta on pari tyyppiä onnistunut kahdessa maalissa, mutta Carnivore, joka on lähtökohtaisesti ja tähänkin asti ollut mun mielestä Pohjois-Karjalan paras pelaaja, niin ei ehkä nyt ainakaan niin kuin hyökkäyspäässä tässä toteuttaa itteensä aivan täysi. Joo, ei, mutta toki siellä on jotain, mitä muilla ei ollut, niin 3 demoa. No siitä pointsit. Ja nimenomaan Foggy taisi kohdistua nuo demot, koska Foggy on demottu 3 kertaa. Joo, ja onhan siellä Hawkilla 1 demoutuminen. Hawkilta hyvä 2+3, oikein hyvät pisteet siihen. Näköjään molemmat joukkueet on lähtenyt jo pelikanavilta, eli haastatteluita ei tähän saada. Ei haastatteluja silloin. Tähän voisi loppuun laittaa tuo Tami Yr, hieno englanninkielisen runon. Pahoittelut Tommi Mäkinen englannista, mutta luetaan sitä ihan ääneen kaikille. When I die, I want P. Karjala to lower me to my grave so they can let me down one more time. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitoksia kaikille streamia katselleille. Se on meidän puolesta. Morjentes. Morjens. So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.